Tervetuloa Steel Cityin. Ollaan Pueblo, Coloradossa. Miksi Steel City? Pueblo tunnettuna USA:n suurimmista teräksen tuotantokaupungeista. Ja tänään meillä on tällainen megalomaaninen tuuliturbiini siipi, mikä pitäisi viedä Denveriin. Nyt me ollaan noin 180 kilometriä Denverin alapuolella täällä Pueblossa. Lähdetään tästä liikkeelle. Meillä menee tuolla johtoauto jo eellä. Ja päästään suoraan asiaan. Pueblo sijaitsee tosissaan jo Coloradon osavaltiossa ja Arkansas-joki ja Fountain Creek niminen joki on niiden kohtauspaikka tässä. Ja nyt me lähdetään jahka tästä nyt päästään vähän eteenpäin, niin mennään tosta Denveria kohti. Me mennään Colorado Springsin läpitte. Se on noin 100 kilometriä Denveristä etelään, eli pikkusen tätä meidän nykyistä sijaintia ylempänä. Siipi tulee hienosti peesissä. Joo, tosta hypätään nyt seuraavasta rampista Interstate 25. Tunnettu myös Pan American Freewayna. Hienosti seuraa kärry. No, tämä juuri mihinkä nyt liitytään, missä poliisit onkin jo tehnyt pientä blokkia tähän. Nyt päästään turvallisesti tulemaan. Joo, eli tätä 25 painetaan pohjoisen suuntaan. Eteläsuunnassa ja alkoi itse asiassa parikin osavaltioa, eli menee aina tuolta Wyomingista asti tonne, tai Wyomingin osavaltiosta aina tonne New Mexicon osavaltioon. Sellaisilla tiedoilla nyt tähän alkuun. Allahan meillä on tällä hetkellä Western Star Cummingsin moottorilla. Tää on erikoinen. Ei oo kovin useasti tullut tällä Western Starilla ajettua. Mitä sen nyt tiedä, niin kori on vahvistettu alumiini. Kori ja ovet on teräksestä, eli tehty ihan kovaa käyttöön. Etuvalot on lämmitetyt ja tietysti ledeillä. Mitä tällaisessa nykyaikaisessa rekassa nyt varmaan alkaa kaikissa olla. Jatketaan vielä.
vasemmalle, okei. Ei siinä mitään. Sen verran aurinkopeilasta on vilkkuu, että ei tuota punaista oikein meinannut erottaa tosta kovin hyvin. Eiköhän nyt tapahtuu, kun ajellaan vaan 3 ja 5. Tuolla alkaa jo vähän korkeampaa vuorta näkymään. Tuossa on teemapuisto näemmä tossa. Paljon erilaisia liukumäkiä ja kaikkea huvituksia. Perheen pienimmille. On meillä nyt tässä sellainen homma, kun tää ajaa näin hiljaa, että mennäänkö meille? Right. Nyt on erikoinen tää saattoauton vauhti. Alkaako se niinku täältä asti varautumaan tonne risteykseen? Luulisin, että se on on se pysäytetty niinku mä arvelinkin. Nytkin näkyy taas vaan toi niinku vasemmalle terävänä toi vilkku. I saw a bear rolling discos. I'm backing off the hammer. 10-4. Porukka LA-puhelimessa kertoilee, missä on poliiseja. No, mulla on heti 1 tossa eessä ja todella monta näkynyt tässä matkan varrella. Keep the shiny side up. We got a bear. 10-4. I'll back off the hammer. Rouva hyvä siellä. Jossain toisessa autossa kannattaa hiljentää tosissaan, jos on ihan laatta lattiassa. Nyt pitäisi alkaa pikkuhiljaa vaihtaa kaistaa. Caught sight of a bear on the move. Better back it down. Copy that. Thanks. No niin, tietyömiä täällä eessäpäin nyt. Toivotaan, että ihan mitään mahdottomia sikaaneita sattuisi olemaan. Ja se onkin tuolla tien sivussa onneksi. Siitähän Smoky bear's taking pictures. Let's back it on down. Over. 10-4. no niin,
jos tähän asti on vielä joku ei suomea puhuva sattunut pysyä linjoilla, niin tekstitykset koitan laittaa joka video englanniksi. Englantiakin kyllä pystyisi puhumaan, mutta ei tää turpa käy ihan samaa tahtiin kuin tälleen suomen kielellä niin englanniksi. I saw a pair of rolling discos. I'm backing off the hammer. Copy that. Thanks. Nyt on hyvä suora pätkä, niin katsotaan pikkusen miltä näyttää ulkona. Oho. Sehän meinasi olla katse tuolla ylähyllyssä, mitäköhän sieltä hamuiltiin. Mut joo, täällä Amerikan raitilla nyt pitkästä aikaa taas ajellaan. Tää on vähän mukavempi tän maastonsa puolesta. Tää Isonmeren takana ajelu. Niin sitten aletaan himmailemaan rampiin, kun tarvii alkaa kääntyilemään, niin puntarin vältettiin justiin. Siellä tulee toi taka-autokin hyvin. Dotkerami. Aha, täällä on muuta liikennettä tulee tälleen sen kevyen paljon, mutta ei se mitään, hyvinhän tää täältä tulee, joo. Se tulee mukana tuolta. Mikä takomesta? Ihan mukavan näköinen. Varmaan hyvät takot ja mausteista ei oo puutteita. Ei kun on se tästä jo. Mä jo ajattelinkin, että mihinkäs nää on minua viemässä. Noin, siellä on pyörät linkussa ja hyvin tulee omaa kaistaa pitkin, ei ota valossa seisomia mukaan. Tää meidän karavaanarin alue. Siellä jokunen tönökin näemmä. Keep the shining side up. We got a bear. Päästään vielä 10-4. jonkun pienen taajamankin läpi tässä ajamaan. Hyvin näyttäisi tulevan. Siellä on joku paikallinen sorakeisari. Joko ruokkiksella tai sitten on nukkuu vaan pitkään 11.43 kellossa. Eipä se. Mikä minä olen tuomittamaan, en mikään. No ja sitten aletaan vissiin kääntyilemään viimeisiä mutkia. Kärry omalle kaistalle, niin kuin tuo paikallinen onnibussi
enää. No niin, nyt on thumbnaili mulla otettu. Jatketaan loppumaaliin. Siinähän tuo meidän paikka näkyykin jo, mihinkä jätetään tää. Toista vielä tosta jossain. Vähän hienompaa kuvaa tähän loppuun. Ja sehän on silloin siinä. Me jätetään kärri tuohon ja sellainen pikainen rahtikeikka Western Starilla ja en ole varmaan noin pitkään kärryä vielä päässyt tässä pelissä nyppäsemäänkään, mutta onhan sekin nyt sit nypätty ja jos tykkäsit tyylistä ja videosta, niin laitahan kanava seurantaa, heitä yläpeukku tai alapeukku kunnon nyt ansaitsee, niin katsellaan seuraavassa videossa lisää, millä ajetaan ja missä päin.